Siis arvatkaa mitä. Mulla ei ole ikinä ollut huulikynää. Mä oon nyt... No, en kerro minkä ikäinen, mutta kuitenkin. Mulla ei ole eläessä ehkä pienenä. Mulla on ollut, niin kuin mä oon lainannut äitiltä huulikynää. Mutta mulla ei ole ikinä ollut. Tänään tuli se päivä, että mä ostin oman. Joten okei. Ja mä en tiedä sopiiko tää yhteen mun huulipunan kanssa. Tää on ihan mun jokapäiväinen, tai siis päiväinen, kun siis jos mä menen jonnekin, niin nyksin tää tämmönen. Ja sitten mä ostin tän V7 tämmösen huulikynän. Mutta siis apua. Miten tää toimii? Miten tää laitetaan? Okei, ehkä mä katson peilistä. Okei. Kysymys. Mitä täällä tapahtuu? Siis... Laitatteko te sitä näihin? Siis mitä? Ottakas nyt. Okei, no niin. Siis noin sopii ihan täydellistä ainakin yhteen noin sävyt. Tästä tää vähän jotenkin feilas, mutta joo, I like. Siis miten mulla voi olla nyt vasta ensimmäinen huulikynä? Mä en oikeesti tiedä itsekään että miten. Mut nyt mä oon ainakin trendeissä mukana. Trendeissä. Sama trendi ollut joskus, kun mun äiti on ollut nuori. Niin joo, trendi. No, aika jees.